Hei, olen Eija Hyyhö, 45-vuotias ja sairastan levinnyttä suolistosyöpää. Suolistosyöpä on Suomen kolmanneksi yleisin syöpätauti. Yleisempiä ovat vain rinta- ja eturauhassyöpä. Suolistosyövän oireet on aika pitkälle sellaisia kuin voi olla muun muassa vatsataudissa. Eli välttämättä niiden vuoksi ei tulla hakeutumaan lääkäriin. Voi olla myös sellaisia syitä, jotka on vähän hävettäviä ja pelottavia, jotka sekoitetaan muuhun sairauteen. Ja sen tähden ei mielellään sitten vähän hävetäänkin sitä ja ei haluta lähteä lääkäriin kertomaan niistä vaivoista. Ja usein sitten suolistosyöpä kerkiää edetä jo niin pitkälle, että se on levinnyt muuallekin elimistöön. Sairastuin ihan sillä lailla yhtäkkiä, eli mitään isompia oireita ei ollut alun alkaenkaan. Ja minä ajattelin, että olin sairastunut vaan oikein kinkkiseen vatsatautiin. Eli vatsa ei toiminut muutamaan päivään ja sitten tuli tällaista pahanolon tunnetta eli oksentelua, eikä oikeastaan pystynyt syömään mitään. Et sitten kolmantena päivänä vatsa rupesi turpoamaan ja se turposi todella isoksi, että olin ihan kuin raskaana olisin ollut. Ja sitten hakeudun ihan terveyskeskuslääkäriin. Epäiltiin tukkeutunutta tukkeumaa tavallaan siellä suolistossa ja siitä lähdettiin sitten eteenpäin ambulanssilla ja Valkeakosken sairaalan päivystyksen kautta sitten TAYSin päivystykseen. Se oli viikonloppuaika, niin sitten maanantaina, kun oli ensimmäinen arkipäivä, niin lääkärikierron jälkeen lääkäri päätti tehdä leikkauksen. Ja sitten leikkauksen jälkeen leikkaava lääkäri kävi luonani ja kertoi, että suolitukos osoittautui paksusuolen syöväksi. Hyvin en pystynyt sitä asiaa käsittelemään, että vaan totesin, että on syöpä ja en sitä yhtään sen enempää sit sillä hetkellä edes ajatellut eteenpäin, että mitä kaikkea se merkitsee. Joo, eli mä olen saanut niitä suoren sisäisiä stytostaatteja. Että silloin alkuun nämä hoidot oli 3-4 vuorokauden jaksossa, eli olin aina osastolla sen 3-4 vuorokautta ja sain sitten tiputuksena, IV-tiputuksena sitä stytostaatteja. Sitten sen jälkeen seuraavassa TT-kuvassa löytyy jälleen niin kuin, että kasvannaiset on vähän lisää kasvanut. Ne oli siinä välissä jo jonkun verran pienentyneet, eli se hoito tehosi äärettömän hyvin. Mutta sitten mulla ei taas sen 7 pitkän tiputuksen jälkeen oma keho ei jaksanut sitä. Eli sitten ne pitkät tiputukset jouduttiin lopettamaan ja siirryttiin sitten kevyempiin päivähoitoihin. No se tarkoittaa sitä, että siinä mulla jäi esimerkiksi oksaliplatin hoidoista pois, joka aiheutti nämä suuremmat reaktiot itselle. Et mä sain siinä avastin hoitoa, mikä tapahtui 3 viikon välein päivätiputuksena. Eli se ei aiheuttanut sillä lailla sivuvaikutuksia. Ja se oli myös aika nopea tiputus, eli se oli aika kevyt itselle, kun taas sitten nämä varsinaiset stytostaattihoidot aiheuttaa sitten enemmän niitä sivuvaikutuksia, sekä vatsaoireita että iho-oireita, ja ne kestääkin pidemmän aikaa, niin ne on raskaampia kyllä. Mun mielestä kaikki tarvitsevat samanarvoisen kohtelun syöpähoitojen kanssa sekä kaikki mahdolliset keinot voittaa sairaus tai edistää sitä, että sairauden pysähtyy tai hidastuu. Se, että mikä ikäinen hoidettava on, niin ei mitenkään pitäisi poissulkea sitä, että saa tiettyjä hoitoja. Että mun mielestä hoitojen taso pitää olla
ja hoitojen saatavuus kaikille sairastuneille samanlainen, että ei voida asettaa ihmisiä eriarvoiseen asemaan sen mukaan, että minkä ikäisestä ihmisestä on kysymys.